No niin, hyvää iltaa. Aloitetaan lestötilaisuus. Kari Heikkilä, tervetuloa pitkästä aikaa Kisapuistoon. Nyt Ilveksen penkin takana. 1-4 lukemin voitto, vierasvoitto Tampereelle. Kommentti ottelusta. No me pelattiin hyvä puolustuspeli tänään. Ja se oli varmaan oli kauden parasta puolustamista, mitä on ollut. Ja tietysti saatiin tehtyä näitä maaleja sillain niin kuin tietysti se 1-0 jälkeen, mutta päästiin tasoittaa ja sitten ehkä toinen erä oli semmoinen, mikä ratkaisi tämän pelin niin kuin meidän eduksi, koska meillä tuli niin kuin itseluottamusta pelata enemmän ja enemmän. Ja tietysti Ilveksellä niin kuin aikaisemmin ei ole ollut tämä vieras saldo mikään niin kuin valtava hyvä, eli nyt on voitettu muutama peli vieressäkin, että sitä on tullut niin kuin tavallaan sitä itseluottamusta lisää, ja mun mielestä se oli hyvä tasapainoinen suoritus meidän joukkueelta. Eka erässä tulitte rinnalle ja ohi, toisessa erän puolivälissä taistelitte yli minuutin 3-5 vastaan. Oliko nämä semmoisia momentumia tässä pelissä, mitkä loi uskoa? No joo, kyllähän se tietysti oli tämmöinen, että heillä on Saipalla on hyviä pelaajia, kärkipelaajat on loistavia, vaarallisia pelaajia ja he ei nyt päässyt niin kuin tänään ehkä niihin paikkoihin. Ja tosiaan kyllä se 3-5 oli tärkeä hetki meille. Ja vielä sitten voittava joukkue tarvii aina hyvän veskarin kanssa, Henri Kiviaho oli sitä tänään. No joo, toinen voitto tällä kaudella putkeen, että se pitää mies maan tasalla. Hyvä, kiitoksia. Ja Pekka. Ei mennyt putkeen tällä kertaa. Viikon pelaamattomuus. 1-0 johtoonkin mentiin ja sieltä vaan kaveri tuli rinnalle ohi. Kommentit ottelusta. No kyllä Ilves ansaitsi voitto selvän muuta, että ne oli yhtenäisempi joukkue, että meiltä puuttui se semmoinen yhtenäisyys siinä. Tavallaan me ei päästy sitten hyökkäämään kunnolla. Meillä oli välimatkat liian pitkät ja tuli liian pitkiä syöttöjä ja oltiin seisovilla jaloilla. Me ei löydetty sellaista rytmiä siihen pelaamisesta. Ei päästy oikein karvaamaan eikä muuta. Että niin. Tavallaan itse kamppailupelaaminen, missä kanssa, niin mielestäni Ilves oli siinä nälkäisimpi, että voitti tilanteita kamppailuita ja sillä kautta voitti tämän pelin. Mutta sitä yhtenäisyyttä, viisikon yhtenäisyyttä pitää ensi viikkoon kyllä saada paremmaksi, että sitä kautta saataisiin sitä rytmiä tuohon pelaamiseen. Päästäisiin paremmin karvaamaan, pystyttäisiin paremmin kääntämään peliä nopeammin, että se meiltä puuttuu tänään. Näetkö sen haittana, että lähes viikko pelaamatta, ekana hirveä rutistus ja sitten taas viikko huilataan, että tuoksi se jotain ongelmia? No kaikille se on tässä tiedossa ollut ja me siinä huilattiin ja reenattiin muutama päivä tuossa noin, että niin sillä tavalla tuntui, että joukko oli ihan kuitenkin huilannut ja pirtteen oloinen, mutta niin ei saatu tänään sitä sitten parasta irti tuolta. Kiitos. Lehdistön kysymykset. Jos ei, niin hyvää illan jatkoa kaikille. Kiitos.